Joo, sehän on niinku perjantai. Tuossa on lähdössä tässä asioille ja ihan perinteiset asiat. Tarviiko noita ei sanoa ennen erikseen. Ja. Tuossa tuli muuten mieleen, kun joskushan minä videolla kerron siitä tappaksi, kun se yksi tyttö oli, karvakäät oli yhden tytön mukiloinut ja Iisalamissa ja sitten menneet karvakäsi pizzeriin karkkuun ja ne on laittanut ovet kiinni ne siellä sen pizzerian ovet kiinni ja poliisi ei ole tehnyt asialle mitään, vaan ne on sinne jäänyt ja juttu jää siksi, niin se on tuo minun emäntä, kellekään niin on käänyt, että se on jännä homma, että puhuin siitä silloin aikanaan, kun olin kuullut siitä jutusta, niin se olikin minun tuleva emäntä, kenestä minä puhuin. Niin se on tosiaan, niin karvekkäät on yrittänyt, jotta ne on yrittänyt liehitellä ja ei ole oikein suostunut, niin ne on antanut selkä saana. Ihan kirjaimellisesti, niin antaneet semmoisen löytyksen, potkinneet ja mukilloinneet ja onkaan sitä piästä toinen puoli ollut sen verran turppessa, silmän ummessa ja sun muuta ja sitten kun muassa ollut ja potkinneet ja sitten ovat sylykennettiin nuomalla ja näin poispäin, niin ja sitä minä en, ja tänäkään päivänä ei ole tekijöitä kiinni suot. Sitä minä en ymmärrä kuitenkaan, että kun ne on sinne pizzeriaan mennyt, niin poliisit ei ole tehnyt asialle yhtään mitään. No ne on sinne ovet lukkoon laitettu ja siellä ne on ollut ja poliisi on kahtanut läpi sormin juttu. Ja toinen juttu, kun se on kuitenkin siinä ihan keskustassa, jossa baarin nurkilla tehty, niin siinä on ollut ihmisiä, niin kukka ei ole auttanut, tehnyt asialle mitään. Vaan se oli veljensä oli aattanut, mutta ne on sennit potkinut, kun siinä on semmonen laama ollut niitä, mutta sitten muuten ei ole niinku ulkopuoliset tehnyt asialle mitään, niin tässä se niinku näkyy sen, että netissähän on aina hirmu keskustelut, jos joku mukiloijan kavulle, että minä kun olisin ollut, niin minä olisin tehnyt sitä ja tätä, niin tottus on aina se. Netissähän se on ne keskustelut, niin siellähän voi ihan keskustelussa voi ihan tehdä mitä tahansa, mutta sitten se itse tottus on se, että jos joku hakattaa tuohon kavulle, niin siinä on hyvin harva, kuka tekee asialle yhtään mitään. Ja monesti se on, että kukaan ei tee asialle mitään. Että vaikka tuohon pystyttäisiin, tuossa pieksettäisiin ottaa tuohon kavulle, niin sille ei moni ihminen tiedä kuule yhtään mitään. Niin se vaan on. Se on karu tottus. Mutta nettikeskustelussa tuossa on, että minä kun menisin ja minä kun olisin ollut, niin minähän tekisin sitä ja tätä, niin ei se vaan niin mene sitten tosielämässä. Että tuohan on hyvä esimerkki, että tuohan on just hyvä esimerkki, että emäntä on karvakät on potkinut, 5-6 karvakättä on potkinut muassa ja syljäksinyt nuomalle ja nuoman potkinneet mutkalle, niin kukaan ei ole tehnyt mitään. Paitsi omat lähiomaisetkin tähän on ollut, mutta kukaan muu ei ole ulkopuolinen puuttunut asiaan. Jossain välissä otetaan muuten kirppari Kallesta sitten haastattelua. Kallen kanssa sovitti, että pelattaa vaikka Nintendo siinä Kallen pelihuoneessa, sitten kysellään vähän Kalleta kirpputori hommista ja muuten niin. Ja Kallehan on just semmonen kerreli, että se kerreli niinku just tämmösiä vanhoja Nintendo-hommia ja sitten sillä on semmonen joku harvinaisuus, minä en nyt muista mikä se on. Joku semmonen figuuri, mitä se kerran, niitä ei joku, onko niitä kaksi maailmassa? Muistaakseni, ja se on tuhansia euroja arvona juttu. Ja sitä on koitettu ostokin Kalle, se on Kalle kertoo sitä itse. Mikä se on kyssä. Sehän kerää semmosia figuuria, elokuvaa, mitä niitä on, mitä kaikkea semmosia. En minä tiedä. Kaikkea semmosia. Joku semmonen se on keräilyjuttu.
Siinä on tosiaan kaksi kassia tuossa tavaraa mulla. Mitäs sillä on? Tuommoisia lautasia on. Joku vitun tarjoti ja kulutti, en minä. Kaikkea tuommoista ja sitten on. Siinä on vaikka minkälaista, että sieltä löytyy muuten. Sitten löytyy tuota löytyy kuule nahkatakkia, kunnon nahkatakkia. Kaikkea. Tuossa kun oli tosiaan eilen ne kolme pientä kelloa, mitä kysyi, että uskosko, että semmoset männyt, nyt ne on männyt ne kolme pientä pikkusta. Nämä on sitten jotta mä vittuun kun mä venäläisiä kelloa. Kauppaan. Tää tuosta puhkit. Nyt en edes katso. En katso nyt edes, että paljonko on rahaa sisässä, antaa sillä nyt muhia. On sillä varmaan muuta, jottahan tuosta nyt on mennyt, mutta totta sitten. Katsotaan sitten ensi kerralla. Tänään on hyvin syksyinen ilma ja tämmöinen sateinen. Vähän vaikuttaisi, että olisi tuommoista etelästä tulevaa tuulta havaittavissa, jopa myrskyä on luvattu täksi päiväksi. Kellon ollessa tänään nyt niin 13.26. Ilman lämpötila on 12 astetta. Ja mitäs vittua? Eikä siitä ole päivämierä hajo hävinnyt. No, se on oppelista päivämierättiä. Joo, tässä on jumpale nyt menossa. Pikku jumpat vetämään, kello on 14.24. Sen jälkeen kotti. Kotia ja videota tekemään ja Masterchefin jakso. Tänään tullut illalla kyllä yksi Masterchefi tuossa. Minähän nyt laitoin eilen, että saa pehottu kaikkea, mitä tehdään, niin tänään minä otin ainakin yhden sieltä. Sitten mokka palaatti tullut kyllä jossain vaiheessa, niitäkin voisi tehdä. Tehdään, pitää niitä. Tehdään Masterchefiä, kun into on kokkalo, niin mikä siitä. On se kokkalo ihan mukava, että ei siinä sen puolelle. Loppu nyt sitten vielä palaute, mikä on tullut tänne sähköpostiin. Teet kokkailuvideota, taidat olla homo. Elätkö jossain mielikuvitusmaailmassa? Eihän sinulla ole edes tyttöystävää. Olet keksinyt kaiken, koska olet homo. Tai sanotaan näin, että kiitos ensin palautteesta. Ja sitten loppuun sanotaan vielä, että ihan mitenkä vaan kukin haluaa asian ajatella. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.